Morjesta. Joo, se on maanantai-aamu taas. Nyt on vähän sen märempi tuuli tänne. Sattoo liplutella. Ja vähän luppaili ukkostakin jopa tuossa ihan kohta puoli, niin lähdetään laittamaan tuo tuluvaportti. Tuluvaportti, että ei tarvi sitten hiekkoja. Hyvänähän tää on pysynytkin nyt. Viimeisiä satteiden jälkeenkin. Ei oo mitään ongelmaa. Oho. Ollut vaiherikas viikonloppu kyllä. Viipa laitan tuohon muahan teidät telineessä, niin roovittahan paikalleen tuo sulku tuohon. Joo, ei se tuo kummosempi oo, mutta tuo riittää näköjään ihan hyvin. Ihan hyvin. Niin, tosiaan vaiherikas viikonloppu muolimallakin. Siinä on kaikennäköistä tapahtumaa, oli Amerikan muola. Oliko lavastettu, oliko sisäpiirin juttu vai mikä, niin kyllä on internetti täynnä nyt teorioita tuossa ja videonkuvia ja analyysiä ihan järkyttävästi. No, eipä niihin mennä. Kyllä ne itse hoittaa ne. Sitten oli tuo Ilosaari-rokki. Älyttömän hyvä ilma oli rokkilaisilla. Ja nyt sattelisi vettä. Onneksi ei satanut viikonloppuna. Se olisi ollut likaista vuodetta ja kenkiä kuulee rapaasta. Ja sitten nyt vähän väsyttää, kun tuli katsottu se jalkapallo eilen illalla. Jalkapallo ihan mielenkiintoinen ottelu oli. Mut kumminkin se oli kello 12 tasan, kun pääs nukkumaan sitten. Tai siis sänkyy pääs silloin kello 12. Ja vähän myöhemmin nukkumaan, niin Joo. Poika tulloo mummo ja vaarin kyyvissä tänään sitten kotia sieltä Jojen kaupungista. Ja itse tuossa nyt työtietokoneella on pikkusen päivystellyt ja sähköpostia tehnyt tuossa ja vastaillut. Ja oottelen töitä. Muutenhan tämän noin tässä Itlatessa. Hittolan satteessa on viltit. Viltit ja tyynyt, näähän on ihan märkinä, voi helvetti. Kuivakko siinä. Joo, kyllä. Semmonen viikon aloitus tähän Minä ajattelin, että tämän viikon homma olisi tuo jonakin päivänä, niin yleisen nurmikon niittämisen lisäksi vielä, mitä oli puhetta tuossa keväällä, kun ostin sen halavan oksasahan, niin tämän rinteen putsaus. Tuolta kaikki nuo koivun taimet ja pajut ja mitä siellä onkaan, näitä risuja ylös asti ja pitäisköhän nuo
männytkin sahata pois, se kyllä joutuu hirveästi raivoamaan. Niin nämä jos kaikki tuota vetelis tästä jyrkästä rinteestä nyt sillä sahalla. Tässä sitä on tekemistä. Tuolta aloittaa laijasta ja siivu kerrallaan. Sahon vaan kaikki risut poikkeen ja siinä olisi yksi hyvä homma. Joutopäiville. Joutopäiville tuota tosiaan. Sitä kommentoittiin sitä silloin kun me esittelin sitä sahaa, että sitä oksasahaa, että juhannuksen jälkeen kun on lehti, niin sitten kannattaa tuota katkoa ne risut, niin ei ne tuota veso uudestaan. Eikö se käytännössä nyt ole juhannuksen jälkeen? Juhannuksen jälkeen, kun ollaan menossa jo heinäkuuta puolessa välissä. Joo. Mut semmonen mondaki aloitus. Eikä mulla tähän hätä mitään muutakaan ottaessani. Niin. Hyvä. Mut palataan sitten asiaan. Morjens.